vielä aikaisin taidettiin kääntyä. Päästäänkö me täältä millään tonne? Pääseekö tästä? Ei pääse. Se oli ihan lähellä. Se on sun pitää kiertää tuonne taakse tuolta. Mennä tuota toista. Mä en tunne Tamperetta ollenkaan niin hyvin. Mä en usein koskaan Hämeenlinnasta vielä sen tunnet. Aina on vaan tunne koko Siniässä. Niin on, täällä on vähän Tampereen-teatteria. maastoa joo. Stoppani ja rautatiaasema. Niin on joo, ne on tärkeä. Nää on, kun täällä on vähän sekasta tää, täältä ei päässytkään enää niin kuin mä ajattelin. Tää on jotenkin tukossa tää väylä. Se aikaisemmin oli tuossa. Joo. Saakos tosta kääntyä tonne? Se on varmaan Kela varannut aikaa, että Täällä on vähän sekasta joo. Kerkii löytää ne paikat. Päästään täältä varmaan koukkaan tällä. Kerkii löytää ne paikat. Niin. Niin. Nyt päästään tonne, niin päästään Kauppakadulle. Pitää kieltää niin paljon. Joo, tuolta ei pääse. Ei pääse pussittaa sitä. Olivat lyöneet tukkuun tuon väylä. Täälläkin on joku nosturi, jonka sekin ei tosta ei saa taas ajaa. Joo. Pitää mennä Ei se seuraavaksi. mitään. Ei meillä ole kiirettä mihinkään, että se keritään ihan. Tää on sekasin tää paikkana. Seurataan tuota linjaa tästä. Tuolta ja sitten seuraavasta vasempaan. Pistetään toi jo pois päältä, ettei Kela ihmettele, että mitä me täällä seilataan. Oo, ja sitten kun nää muuttuu melkein, vaikka mekin saadaan niitä päivitettyjä karttoja taksit, mutta kun ei ne, kun ne muuttuu päivittäin. Meilläkin on sillä tavalla taksi menee sinne, ne menee peräpelolle. Joo. Ensin. Joo. Jos tulee joku semmonen, joka ei tule. Niin, ettei paikallisia. Niin, ne ajaa sit Pimien ohi sieltä naapurin ohi sinne alas peräpellolle ja sit jos niillä on vielä iso vaunu, niin ei ne pääse kääntymäänkään sieltä. Pitää mennä metsään. Kääntyy siellä. Virmanin Savotta käymään sieltä pääsee. Jos pääsee sinne asti nimittäin. Niin joo. Milläs kostaa se 15 on? Onko se niinku tuo päässä keskustoria vai tuo päässä? Se on Me ollaan nyt Hämeenpuistossa melkein. Kannattaako me... sitä Mennään tuolta varmuuden vuoksi. Mennään, joo. Ei ajeta ohitte. Sen nyt väliin kun mittari on jo pois päältä, niin mistä me ajellaan? Joo. Kerran aikaa on onneksi. Mulla ei tullut sitä kännykkää, mä laitoin siihen se kartta. Joo, Mä otan netistä tietokoneelta aina valokuvan siitä. Niin on, joo. iPhoneen. Me päästään, kun nämä suoraan käännytään vasemmalle ja heti vasemmalle, niin me päästään sitten Kauppakadulle. Just, hyvä. Tästä näin me mennään Vasuriin. Tästä ja sitten otetaan noin. Niin kuin kaikille tää sama, että ne ei Joo. joudu etsimään näitä. Täällä saa kiertää, joo. Täällä ihminen löytyy. Seuraavasta vasempaan, niin sitten ollaan aika lähellä totuutta. Joo. Tieltä. Mä en tunne sen suoraan, mä en tunne Tamperetta. Kyllähän mä oon 30 vuotta asunut Tampereella, mutta kun nää on muuttunut nää kaikki systeemit, kun 15 vuotta ollut pois, niin... Joo. Muakin hermostuttaa niin hirveästi, kun aina pitää katsoa siis netin kartasta. Joo. Missä se on? Nyt päästiin Kauppakadulle. Oikein hyvä. Se on varmaan tässä sitten aika lähellä heti tässä alkupäätä, eikö se ole? Mikä numero teidän? 16, niin se on tällä puolella sitten. Onko se tää Orari? Tampereen happo? Joo, on. No niin, kato löydettiin perin. Hyvä, moi.